Sitten on semmoinen, että jos haluaa, että säilytän täyden suojan, henkilösuojan, niin kyllä mä sen verran kuriin saan vaikka toimittajienkin, että ei niin kuvaile semmoiseen paikkaan, missä on henkilöitä, joiden kasvot ei haluta julkisuuteen tai autorekisterinumeroita. Ja se koskee myös meitä toisiamme, että jos siellä on joku matkailija joukossa, joka aktiivisesti kuvaa muita reissussa olevia, niin loppuu tyhjenee kuvat nopeasti, jos sen tuntuu se toiminta asiattomalta. Että pitää kunnioittaa omaa ja toisten yksityisyyttä. Ja ei siis mitään, jos on kaikille ok, että saa kuvia laittaa ja näin. Ja sitten se on ihan normaalia. Mutta jos on semmoinen pyyntö, että haluan tulla vaan tänne ihan minä ja ettei tästä nyt mitään huudella minnekään eikä se päädy mihinkään, niin sit ei huudella eikä se päädy yhtään mihinkään. Ei tarvitse pelätä sitä, että naama on jossain telkkarissa tai ylipäänsä mitään tuommoista. Tärkeintähän tässä on nyt luoda ystävyyksiä ja yksityisiä suhteita ja kaikkea sellaista. Mutta jokainen tekee sen päätöksen omassa mielessään ja me taas järjestelijöiden puolelta niin tehdään kaikkemme sen eteen, että näin tapahtuu. Jokainen on tietysti vastuussa omasta toiminnastaan, mutta me luodaan sille edellytykset.